Moikka, mä olen Mikko ja tällä videolla mä kerron, miten kuuluu toimia liikenneonnettomuudessa, jos suinkin vaan onnistuu. Tämä nyt on kolmas kerta, kun mä aloitan tämän videon. Välillä soi puhelin ja välillä on mennyt sanat sekaisin ja niin päin pois, mutta koitetaan nyt päästä ihan oikeasti loppuun saakka. Pienenä juontona tähän teemaan mä voisin todeta, että jokainen ihminen todennäköisesti elämänsä aikana tulee kohtaamaan liikenneonnettomuuden. Voi olla, että robotit ja tekoäly nyt tulee auttamaan tässä asiassa siinä mielessä, että onnettomuudet vähenis, mutta vaikka mä oon luottavainen tekniikan kehitykseen, en mä silti usko siihen, että ainakaan ennen mun eläkkeelle jäämistä liikenneonnettomuudet kokonaan häviäisi maailmasta. Eli on aika todennäköistä, että myös säkin tulet joskus kohtaamaan onnettomuuden ja silloin on hyvä tietää, miten siinä onnettomuudessa toimitaan. Liikenneonnettomuudesta löytyy tosi paljon tilastotietoa. On erilaisia poliisin ja liikenneturvan ja muiden tilastokeskuksen käppyröitä, löytyy karttapohjaisia sovelluksia siitä, missä onnettomuuksia sattuu ja onko ne mopokolareita vai risteyskolareita vai ohituskolareita. Eli eri lailla pilkottua tietoa löytyy kyllä tosi paljon ja suosittelenkin käyttämään joskus aikaa ihan ja perehtymään tähän aineistoon. Se on mielenkiintoista ja opettavaista. Mutta ei käydä tässä nyt sen enempää tilastotietoa läpi, mutta noin niin kuin yleisen mittakaavan luomiseksi mä kerron kuitenkin yhden faktan ja se on se, että vuosittain Suomessa sattuu noin 4000 henkilövahinkoa johtanutta liikenneonnettomuutta. Tämä antaa vähän skaalaa, että miten merkittävästä onnettomuustyypistä on kyse. Mutta mennäänpä nyt itse asiaan, eli toimintaan liikenneonnettomuustilanteessa. Siirrytäänpä mielikuvissa autoon. Me ollaan nyt matkalla paikasta A paikkaan B. Ajetaan esimerkiksi Porista Raumalle, minne mäkin tästä hetken kuluttua lähden. Ollaan ajeltu just Lattomeren risteyksen ohi ja yhtäkkiä huomataan, että edessä on auto poikittaa meidän ajokaistalla. Ja toinen auto on vielä ojassa siellä samalla puolella. Mitä tehdään seuraavaksi? Nämä tilanteet tulee vastaan tosi yllättäen ja yleensä siinä kohtaa ei ole enää mahdollisuuksia lähteä kertaamaan nohatamateriaalista, eli mitkä olikaan ne toimintamallit, vaan pitäisi olla jotain valmiiksi harjoiteltua. Mutta nyt on hyvä tilanne. Tässä me nähdään taululla nämä ohjeet ja aloitetaan ihan alusta, eli ensiksi pysähdytään paikalle. Mä tekisin tämän vielä niin, että jarrutetaan hyvissä ajoin, pysäytetään auto tien sivuun ja pysäköidään se auto siten, että se samalla suojaa sitä onnettomuuspaikkaa. Ja laitetaan vielä hätävilkut päälle, että muut paikalle tulijat varmasti huomaa jo kaukaa, että nyt on jotain vialla, nyt pitää hidastaa nopeutta. Itse mä oon ammattilaisena tottunut onnettomuuspaikalle tullessa tekemään myös semmoisen nopean tilannearvion jo sieltä autosta käsin. Ja hälytystehtävälläkin me annetaan muille kohteeseen tuleville yksiköille semmoinen niin sanottu tuulilasiraportti. Eli kerrotaan asiat, mitä nähdään jo ennen kuin edes noustaan omasta autosta ulos. Eli mitä nähdään sen oman tuulilasin läpi. Ja tämmöisellä yhdellä nopealla vilkaisulla saadaan jo aika paljon tietoa siitä kohteesta. Esimerkiksi, että montako ajoneuvo on osallisena, näkyykö siellä ajoneuvossa matkustaja, onko ne päässyt ulos omin avuin, nouseeko autosta savua, millaisia muodonmuutoksia siellä on, onko tai niin kuin kolarivaurioita. Onko se nokkakolari, näyttääkö tieltä suistumiselta vai minkä tyyppinen onnettomuus on kyseessä. Miten paha liikennehaitta. Tässä meidän keississähän oli yksi kaista tukossa, mutta jos on esimerkiksi molemmat kaistat tukossa, niin sekin vaikuttaa sen tilanteen etenemiseen ja niihin asioihin, mitä pitää huomioida niin merkittävästi. Eli joka tapauksessa aika paljon pystyy päättelemään tilanteesta jo ennen kuin edes nousee ulos. Ja nyt kun noustaan ulos siitä autosta, aukaistaan ovi, niin olisi tosi hyvä, jos sulta löytyisi sieltä auton ovitaskusta vaikka heijastinliivi tai joku lamppu tai joku asia, millä voit tehdä itsesi näkyväksi. Ja tämmöinen näkyminen on iso osa omaa työturvallisuutta onnettomuuspaikalla. Seuraavaksi lähdetäänkin tekemään nyt tarkempaa tilannearviota. Eli montako potilasta, minkälaisia vammoja, onko joku esimerkiksi tajuton. Ja kaikki nämä tiedot täytyykin sitten tosi nopeasti saada eteenpäin jo auttajille. Eli viimeistään tässä vaiheessa otetaan puhelin esille ja soitetaan hätäkeskukseen. Kerrotaan, mitä on tapahtunut ja missä ollaan. Ja jos niitä on monta, niin tehtäviä voi jakaa. Potilaiden auttaminen on aina se tärkein asia. Jos siellä autossa nuokkuu joku tajuton potilas, joka ei saa vaikka hengitettyä, niin silloin pitää jonkun mennä avaamaan potilaan hengitystiet, nostaa pää pystyyn, varmistaa, että potilas voi hengittää. Ja samalla tukea siitä potilaan rankaa. Liikenneonnettomuuksissa aina on hyvä huomioida, että siellä on mahdollisesti rankavammaisia potilaita. Eli tämä täytyy huomioida kaikissa toimenpiteissä. Ja se on myös tärkeää, että joku on ylipäänsä siinä potilaan vieressä. Vaikka sulla ei hirveästi ensiaputaitoja olisikaan, niin jos olet siinä vieressä
juttelet potilaalle, kerrot, että apu on tulossa ja laitat vaikka lämpimän viltin siihen päälle. Se on jo paljon. Heijastiliivin lisäksi ensiapupakkaus, alkusammuti, joku hyvä viltti. Ne on tämmöisiä tosi hyviä turvavarusteita, mitä kannattaakin jokaisella olla omassa autossa, koska koskaan et tiedä, että milloin niitä tarvii. Lisäksi jos mahdollisuuksia on, niin aina kannattaa laittaa joku myös varoittamaan tai ohjaamaan sitä muuta liikennettä. Erityisesti silloin, jos onnettomuuspaikka on jossain mutkassa tai mäen alla, niin pitäisi saada se varoituskolmio kiikutettua riittävän kauas onnettomuuspaikasta, että muut kuljettajat tehtiin reagoimaan hyvissä ajoin. Eli tämmöisiä asioita. Pysähdytään paikalle, pidetään huoli omasta turvallisuudesta, selvitetään mitä on tapahtunut, hälytetään apua ja annetaan tarvittaessa hätäensiapua. No, mulla tulee nyt mieleen yksi onnettomuus, missä siviilinä on oltu paikalla. Ja talvi on usein semmoinen asia, että se tuo tiettyjä lisähaasteita. Ja jos siellä on tosi kylmä ja lievästi loukkaantuneet, tai yleensäkin ketkä on ollut osallisina onnettomuudessa, mutta on tulleet pois siitä omasta ajoneuvosta, kolariautosta, niin tämmöisiä ihmisiä voi ohjata istumaan vaikka oman auton takapenkille. Mutta lähtökohtahan on se, että jos liikenneonnettomuudessa on potilas ja se on siellä kolariautossa, niin hyvin tarkkaan kannattaa miettiä ennen kuin lähtee siirtämään sitä mihinkään. Mä viittaan nyt just siihen rankavamman mahdollisuuteen. Sitten on toinen asia, jos näyttää siltä, että se auto syttyy palamaan tai sieltä on pakko nopeasti saada ne potilaat pois, niin sitten täytyy vaan käyttää tilanteen mukaisia keinoja. Mutta semmoinen juttu vielä, taas toi seuraava dia tosta, että kun sä oot kerran pysähtynyt siihen onnettomuuspaikalle, niin älä häivy sieltä ennen kuin ammattiapu on saapunut sinne. Ensihoitajilla, poliisilla on varmasti paljon kysymyksiä sulle ja ei muutenkaan loukkaantuneita pidä jättää oman onnensa nojaa. Ja se on myös hyvä muistaa, että jokaisella on velvollisuus auttaa. Meillä on ihan lakiin kirjoitettuja velvollisuuksia auttamisvelvollisuudesta hätätilanteessa. Ja vaikka kaikilla ei olisikaan, eikä ole tietysti palomiehen, ensihoitajan tai lääkäri osaamista ja taitoja, niin kaikilla on kuitenkin jonkinlainen kyky auttaa onnettomuustilanteissa. Ja näiden omien kykyjen puitteissa me sitten annetaan ensiapua. Se voi olla vaikka just se viltin antaminen palelevan potilaan päälle, mikä on itse asiassa tosi tärkeä juttu. Hätätilapotilaan kanssa pahin uhka, mikä niillä yleensä on, niin se liittyy hapen puutteeseen. Ja sä tiedät, että jos on kylmä, niin silloinhan rupeaa ihmisellä lihakset värisemään. Ja siinä on syynä se, että kroppa yrittää tuottaa lämpöä sillä lihasvärinällä. Mutta niin kuin kaikki muukin lihastyö, niin osaltaan tuo lihasvärinä myös lisää hapen kulutusta ihan merkittävästi. Ja jos me voidaan nyt yhden viltin avulla auttaa kehoa pysymään lämpimänä, niin itse asiassa me samalla autetaan sen potilaan hapen riittävyyttä. Ja parhaassa tapauksessa näinkin yksinkertaisilla tempulla voidaan jopa pelastaa ihmisen henki. Mutta näistä hätäensiapuasioista me jutellaan sitten seuraavassa videossa tarkemmin. Nyt lopetellaan tämä video, mutta kerrotaan kuitenkin vielä toimintamalli liikenneonnettomuustilanteessa. Eli ensiksi pysähdytään onnettomuuspaikalle. Pidetään huolta omasta turvallisuudesta, selvitetään mitä on tapahtunut, hälytetään apua ja annetaan tarvittaessa hätäensiapua. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin, moikka!